Tällä kertaa mikään ei voi estää minua saamasta sitä, mitä eniten haluaa. Vaan aion saada Roopentin. Ensimmäisen lantin, minkä roopeläishän on hankkinut. Se antaa henkisen johdannon jokaiseen asiaan, jokaiselle taalalle, jonka roopi ikinä on saavuttanut. Kerran vielä sulatan sen Killingin amulettiini, ja minusta tulee niin mahtava, että en vain taio sinua, veljekseni. Vaan hallitsen koko... Valitan taisin innostua. Karannut! Äites! Kiitti, et sä hoidit meidät ulosmilla. Me meinattiin kyllä tosissaan omettaa pakohetkeen. Miten kova tuomio teillä oli? Kova. No, en järjestänyt teitä ulos huvin vuoksi. Tarvitsen apuanne. Haluan, että varastatte minulle Roopen... Ei käy. Me tehdään vaan kovia keikkoja. Niin totta, kun mun nimi on Kova. Palata se ainakin vitoseen tai unohda koko juttu! Pane kaikki rooperaat handuuni homma hanskassa. Selvä. Voidaanko me mennä elokuviin, Roopeseta? Valitan, pojat. Tarvitsen täällä teitä kiltteinä. Ankkaviikon toimittaja on tullut Pieru. Niin, silloin olisimme tulleet jo takaisin kertomaan, kuinka meidän mukava Roopesetämme antoi meille rahaa elokuviin. Ja vielä popcorninkin. Ja uusiin polkupyöriin, että päästään elokuviin. Koettelette onneanne, pojat.